No niin, eikö jos Matti täällä taas ja tos pientä vlogin tynkää tässä ja oottelen nyt vähän jotakin videota taas tehdä ja on vähän kaiken näköistä taas kerrottavaa. Mä olen vähän tämmösiä tiedotusvideoita lähinnä tässä nyt ollut jonkin aikaa jo. Mutta Nyt on semmonen homma, että ollaan päästy aika hyvin elämässä eteenpäin ja alkaa palastu loksahdella paikoilleen, nimittäin ensinnäkin se opetuslupasysteemi, niin siinä videolla mä sanoin, että ei saa ajaa, mutta kyllä saa ajaa. Joku tuli sanomaan mulle, että kyllä saa ajaa, ja se sanoi, että se oli Trafilta kysynyt ja näin, ja mä en ihan sitä viittinyt uskoa kuitenkaan, niin mä sitä itse soitin vielä Trafille. Ja ne siellä kehuu, että kyllä saa ajaa opetusluvilla, vaikka on ajokiellossa. Että kun se on periaatteessa opettajan kortilla, millä ajetaan. Ja sitten se kaikista paras juttu, niin viime viikon, ei kun onhan sitä viikko jo, koska se oli kuitenkin, niin ikäpoikkeuslupa tuli. Eli mä tosiaan sain sen ikäpoikkeusluvan ja ei vissiin vaikuttanut ajokielto ikäpoikkeuslupahan, kun mä sain sen. Ja nyt tosiaan pistin sitten saman tein mauton myyntihin, eli se on nyt myynnissä, että jos tarvit mopoautoa, niin ehdottomasti tuu hakemaan poisa. Käydään pian sitä katsomassa varmaan, mutta joka tapauksessa se on nyt myynnissä. Ja se on nyt 2800 tällä hetkellä hintaa. Se on nyt jo aika alihinnalla, niin nuoden arvo on aika paljon enemmänkin. Tuossa kunnossa varsinkin, ja nuo on vähän ajettu. Mutta vielä siitäkin hinnasta kyllä ehkä tinkivaraa voi olla hyvälle ostajalle. Mutta joo. Ja sitten kotaria en ole vielä saanut aikaiseksi katsastettua. Se on mulla työn alla. Ja sitä käydään katsomassa kyllä. Mutta KA-homma on nyt semmonen, että mä en vielä tiedä, että teenkö mä tuossa siitä syylärin korjauksesta ja tuohon on tehty vaikka ja mitä tuohon KA:han. Mä en tiedä, laitanko mä sen vielä julkisen videon, koska luultavasti niitä ei enää ikinä tule julkiseksi sitä koko sarjaa. Kyllä, sori, mutta mulla on tietyt syyt tullut vastaan, miksei sitä sarjaa viitti laittaa aina. Siellä se kuitenkin on aika erinäköinen, mutta mä en viitti kauheasti se näyttää, jos sattuu, että mä vielä laitan sen videon julki joskus. Ja sitten. Tosiaan nyt on 11. päivä, kun mä tätä kuvaan, eli mun synttäripäivää, ihan. 17 täytän nyt, jos joku nyt ei tiennyt. Ja mä en tiedä, koska tästä tulee julki, mutta tällä hetkellä on kortin saantiin, tai siis kortin takaisin saantiin 13 päivää, eli 24. päivä saan kortin takaisin. Niin ei oo pitkä pyhään enää, alle 2 viikkoa. Sitten sen jälkeen, mä oon nyt jo autokoulus ollut, mutta ajokorttilupahakemusta ei saa jättää, mutta sitten vasta kun kortin saanut takaisin, niin sitten vielä ajotunnit pitää käydä sitten vasta sen jälkeen, kun ajokielto loppu. Mä veikkaan, että kesäkuun puoleen väliin mennessä mulla olisi autokortti ehkä, villiveikkaus, en yhtään tiedä. Mutta sitten ennen kuin kukaan kysyy, että mikä auto, niin on se kyllä, vanhat seuraajat kyllä tietää, että Sierra. Sierra on nyt autovalinta ja siitäkin voi olla monet montaa mieltä, mutta meitsi on Sierra-mies, siitä ei mihinkään pääse. Ja mä en ole sitä vielä nyt, mun pitäisi saada nyt mauto tai kotari kaupaksi, että sais ostattua sen nopeaa, koska veikkaan, niin se on yleensä aika paljon jotakin tekemistä ennen kuin sillä voi ruveta ajamahan, niin olisi ihan hyvä, jos nyt joku ostaisi mauton tai kotarin sitten, kun se tulo myyntiin. Se muuten, sitten kun se kotari tulo myyntiin, niin mä ilmoitan sitä Snappiin luultavasti. Mä en tee siitä taas edellistä videota varmaan. Että jos et seuraa mua vielä Snapissa, niin videon alussa kyllä näkyy mun Snappikoodi. Mä laitan sitten sinne My Storyin, kun se tulo myyntiin. Ja varmaan Instagramin storyhinkin voisi laittaa ihan näin.
Joo, vittuillakseni. Siihen tulee hintaa luultavasti tasan 5 tonnia. Mä en ole vielä varma. Voi olla, että mä pistän vähän pienemmälläkin hintaa, mutta sen näköi sitten. Mutta joo. Sitten tässä on yksi faniposti. Pitää nyt avata se tähän tälle videolle, kun niin en nyt jaksa erillistä fanipostivideota tehdä. Sieltä tää on jo avattu valmiiksi. Katso taas. Oho, siinä on heti kärkeä tämän aika hieno fanartti. On meinaan tuningi. Muuten mä just meinaan niinku tuon mun logo. Siinä on muuten vähän paitakaupasta. Menkääpä printmotorille shoppailemaan. Ja joo. Mitäs täällä sitten kehutaan mulle? No niin. Moi. Matti täällä on 12-vuotias poika Harjavallasta. Olen katsonut jonkin verran sun videoita ja ne vaikuttavat oikein olevan aika hyviä. Kiitoksia vaan. Kysymyksiä. Mitä Sierralle kuuluu? Tosiaan, en tiedä onko mä sitä kunnolla ikinä sanonut julpes, mutta se on paskana. Monta vuotta sitten, kun se oli vielä toiminnassa peltoautona, niin huomattiin, että se kone nakuttaa. Että siellä on joku kampiakseli tai nokkaakseli tai joku on kiero. Että se on niinku paskana se kone, että sille ei oikein varmaan tee enää mitään. Niin. Se on muutenkin niin läpimätä, mutta tuolla se nyt on. Tuolla maannu. Tuolla nuo. Se on nyt siellä maannu monta vuotta jo ja sitten kun se huomatti, että se nakuttaa, niin käytiin sitä vähän kaverin kanssa rankomassa. Vähän raiskaamassa tuolla Nevalla ajelemassa ja sitten semmonen pikku homma, kun mä vähän kepitin siinä innoissani ja niin mä menin suoraan kakkoselta, neloselta, kakkoselta, kolmoselta jotenkin vähän ilman kytkin tähän just oikein vitun nopean vaihdon, niin mä niin sitten vaihteen siirtää vintturahan, että siitä ei saa vaihdetta päälle ollenkaan, että se on koko ajan vapaalla. Että siitä saa, se on nyt mulla jää varaosa Sierraksi sitten, nyt kun näin Sierran kanssa rupeaa pelaamaan tässä sitten, kun se autokortin, niin siitä on aika paljon hyvää osaa kuitenkin vielä. Vaikka se on kyllä OHC:llä ja mähän meinaan hommata DOHC:n. Mutta ei se mitään. Sitten, mitä temppuja osaat trampoliinilla? No, vaikka ja mitä silloin osasin joskus. Voisin ehkä vieläkin osata, mutta en välttämättä enää kyllä uskalla heittää mitään tuplia normitrampalla. Tai tämmöstä. Mä oon vähän jäänyt eläkkeelle tuosta temppuilusta. En oo moneen vuoteen oikein. Kyllä mä oon silloin tällöin käynyt tuolla Dudsonin parkissa tai johonakin tämmöisessä. Mutta on, kyllä se aina. Mä oon niin paljon paikkoja paskana itseltäni selkää ja polvia ja kaikkia aiemmin. Niin kuin lapsuudessa, kun on vetänyt näitä temppuja ja kaikkia, niin ne tulee usein heti kipiäksi, kun vähän käy siellä. Kyllä jotakin temppuja vielä ihan hyvin menoja ja jotakin voltteja menoja maastakin vielä, niitä mä oon vielä vetänyt tässä jonkun hetken aikaa sitten. Mutta ei niin hyvin kyllä kuin ennen. Onko Ford Escort hyvä? Totta kai joo. Aina Fordit on hyviä, ei kun hän. Mutta niin. Varsinkin vanhemmat Escortit, niistä uusista nyt en oikein tiedä. Honda Monke vai Suzuki PV? Kyllä se Monke. Monke vie. Mutta joo, se oli semmonen faniposti. Kiitoksia vaan. Menee seinälle kyllä tämä. Erittäin hieno. Joo, me voitais nyt tästä lähteä tonne tallihin katsomaan Kotaria ja Mautoa ja Mankiakin vaikka. Niin. Vähän nyt näyttämässä. Mitä niille kuuluu? Eli niin. Tässä on nyt Kotaari tällä hetkellä. Eli mitä tälle on tehty, niin kynsisuojat on pois. Tässä on nyt uudet kahvat. Eheät pallot. Ja niin. Tähän pitäisi vielä, mitä kaikki pitäisi tehdä, niin tähän pellistä semmonen jatkopala näin ja suora. Sitten siihen joku pieni kilvenvalo ja niin. Sitten se putki tosiaan vaihtaa ja sitten saakin varmaan vie katsastukseen. Niin ja sitten tämä, että jalkajarrun jarruvalo ei toimi enää. Niin
mä justin tilasin tänään tämän uuden, tämä anturi. Vähän tyylis hinta, 35 euroa tämmöisestä pienestä vitun anturista. Se on pakko saada kilpiin, että saa sitten myytyä. Niin. Mutta joo, siitä saa ostaa hyvän kisapiikin. Justiin rempattu ja kaikki kondiksessa. Niin. Kyllikki. Hoppaa! Siinä se mopo-auto ois nyt, että täältä on ihan kaikki subwooferit ja sun muut otettu, että toivottavasti tämä nyt joku ostaa sitten ennen kuin mä saan kortin takaisin, että sitten mun vituttaa, jos pitää ottaa subwoofferit ollut takaa sitten itkeeni varten. Niin tota, ei mitäs, se on aika mintis kunnossa tällä hetkellä, mä oon sitä nyt puunannut jo. Kaikki on tehty, on niin pimiä, että ei näe mitään, mutta ostakkee sitä pois. On muuten ne meinaan luotettava mopoauto. Ja mopoautoksi erittäin hyvä kuntoinen. Sitten Manki on vähän kokenut muodonmuutosta. Tästä on kyllä kuviakin mun Instagramissa, mutta jos jostain syystä et seuraa, niin näytetään nyt tänne. Voi vittu, tääkin on kyllä aivan pölys, voi saata. Tässä on nyt vähän pieniä juttuja tehty, kaikkia näitä teippejä mä oon tähän laittanut. Joku voi kertoa, että onko omasta mielestä hieno vai ei, mutta mun mielestä on. Tässä on 3,5-tuumainen vanne edeskin nyt. Ja Dominon tupet ja kaikkia tommosia Jonne-tarroja. Tarro on vähän tämmönen Jonne-muodon muutos. Ja sitten putkenkin kiilot, niin siellä on näköjään tullut vähän lämpöväriä. Mutta tuota, sen tosiaan kiilotiin ja taas nyt niinku sitten ajokunnostus, kun mun pitää vielä hetken aikaa sitten ajella tällä. On semmonen homma, että jos niin moni on tätä kysellyt, että myynkö mä Mankia, mutta mä oon tähän asti sanonut, että aina, että ei. Mutta jos joku haluaa oikeasti ostaa, niin jos 2 000 maksaa käteen, niin saa tulla hakemaan. Mä en tätä haluaisi myydä, kun mä haluan, että tämä jäisi mulle vielä kikkailuvehkeeksi, kun on kortti. Autokortti. Mutta jos joku tulee 2000 euroa lapasessa ja tulee hakemaan, niin tervetuloa. Mutta en halvemmalla en myy, koska mä en halua todellakaan erota siitä. On vähän vaikea tähän, pitää nyt vähän totutella, että tämä on aivan erilaista tämä videoiden teko tästä lähtien, että ei voi tehdä yhtään samanmoisia videoita kuin ennen. Niin. Mutta sitten kun saan kortin, niin Mankilla tehdään joku, tein jonkun ajovideoja. Kai sitten jotakin videoita voisi kehitellä, tallipätkää tai jotakin. Voitte ehdotella jotakin videota, mitä tekis, mikä ei ole laitonta. Että mä itse vielä oikein mitään keksinyt, mutta kai nyt jotakin tuloa mieleen. Mutta joo, eiköhän tää ollut tää video tässä kertaa ja ei muuta kuin moro vaan.